ました。行って。こう行って。Keskellä on yksi. Ja ääntä kuuluu tuolta. Ja tuli kolme, tuli tuolta yksi ja siellä mun eteen. Kaksi ehti tänne suuntaan. Joo. Autoja päässä. Keskelle liikkuu yksi. Joo. Hyvä. Tässä liikkuu jotain, no varmaan komia. Oliko siellä putkas vai? No. Arvo se. Asema. Onko se sieltä välissä vai? No tuolla suoraan. Valkosten takana. Tuo IP-sekuntti. Joo, metallikehokea ympäri. Loppu kaasu. Oliko se hyvä? On. Pakaa vaihtaa. Et tuu puukottaa. Yksi tippuu. Mitä
tässä. Ha ha ha.